Twenty Rocks on yksi tai jotain. Missä vaiheessa mä pelasin G-viisi? Jossain vaiheessa mä pelasin G-viisi. Sitten olisi mitään tässä. Ai niin, se oli sitä aiemmin, kun se oli se hässäkö. Siinä oli, kun ei keksinyt muutakaan ideoita, niin mä vedin G-viisi. Sitten ainakin voi heittää jossain vasta G-neliä ronkkusen. No nyt torni F-viisi mä olisin varmaan pelannut. Eiku nyt, itse asiassa nyt taitaa lähteä G-neliä toimia. Siinä toisessa pelijatkossa ei toiminut, mutta tässä taitaa toimia. Joo. Ja niitä punkku G7, mutta sitten voit silti lyödä tuolla. Mm. Ja sitten tosiaan lyödä D3. Joo, okei. Sitten se on putoamassa. W G5. Nice. Se on se nelonen, kun putoaa pahasti. Sitten se vapaa sinne. Niin ja tuonne. Sen jälkeen toi G5 menisi sopimaan ja ottaa ihan tuommoista sitten. Joo, ja sitten pelataan tätä asemaa. Valtio ei tuonut kyllä nyt tässä puolen kamppaan. Niitähän nythän niin varmaan voi toimia sitten ulkomaan, jos olla henkilöinen käsi. Joo. Otetaan sitten tätä hyökkämään. Muutenkin sinne tulee tulla sitä itse vaikka näyttää, että valkia sai koordinoitua. Sitten jos valkia saa koordinoitua, niin sitten se kyllä hyvin avoittaa. Joo, sitä ei ole. Siirtoa, joka otetaan poikki. Joo, silleen olisit voittanut. Lukuisia tapoja. Joo, ei tosi uroksi kyllä saa tehdä. Hullu gamblee. Siinä lopussa vai? Niin. Mä löin tornilla F3. Kun tuli G-lyö F3, niin daami F5. Ja sit siinä on aika inhottavia kiinnityksiä. Mä luulen, että valkien ainoa sieltä on siinä kunkku G1. Mä luotin siihen, että Jari ei sitä aikapulossa löydä, eikä löytänyt. Vaan siinä tuli joku paniikkiratsu E5, joka syöttää daami. Oho, tästä tuli kunnon actionia. Valkea taitaa kyllä voittaa. Siitä vähän näyttää. Kyllä kai näsenä näköinen silloin se. Mitäs Toivo ja toi Andrei? Mä se topi peli sieltä. Siinäkin näyttää, että topis menee sotkuun. Se on puolisen kohdalla.
Näyttää se ei niin ole kutoa, mutta nyt jos... Ei se, toi D-sotilas tuosta läpi, jos se... Mitäs tää nyt oikein tapahtuu? Toistaiseksi toki on sotilas enemmän. Pitäisikö pyörittää ratsu D3? Sitä voisi ainakin miettiä. Ratsu E1 ja sitten ratsu D3. Sitten on vähän koordinaatiota saatu. Sotilas alkaa vaihtaa. Joo, jossain, joo. Mä luulen kans, että jos musta pelaa lyö C5 ja pelaa E5, niin sit se voi saada kaksi rinnakkaista ja se ei kyllä ole hyvä juttu. Mä ajattelin, että ratsu E1 vaihtaa suoraan D3. Ai silleen. Tuplis tuleeko siihen? Ja sitten on jotain taktisia ongelminkin ehkä. Niin ne voi heti kerralla heittää. Torvi heittää tuosta, mutta voi nyt sen on sekin syödä kaksi pelaajaa. Varmaan kannattaa siellä on. Tässä onkin vähän taktisia ongelmia. Nyt tämä valke ei voi missään tapauksessa antaa H3 pois. Sitten se on vähän vaikea, että on kiinnityksen kanssa. Että pitää... Ai niin sekin on jotain takana. Ehkä sitten pitää koittaa miettiä jotain. Raksu E1D, E3 ja E3 ja sitten koittaa pelata sitä asemaa. Vaikka musta on kyllä parempi. F3 heti. Ja D lyö E3 ja sitten vaikka torni B8 ja raksu E3. Niin silleen voisi kanssa tehdä. Siinä lähti D4 ja ihan, koska valkki on ihan kauhean huonot nappuut. Ei musta laittu. Miksi on hämmästyttävä? No niin kuin... Torilla nytkin. Kuka käski pelata ratsun G2? Ja sit saa muuta kuin vaikeuksia. Joku torni B6. Torni B6. Okei, sitten sanotaan nyt vaikka kuikku F7. Sitten... Tietysti voisi ronkkia tuota E6-sotilasta vaan. Tuossa torni B7 ja sitten taas torni B6 ja katsoa, että keksiks musta mitään plaania. Musta on kyllä sellaisia ideoita, että se pelaa D3, kunkku D2, torni C2, kunkku ja D3, torni F2. Siis miten voi pistää ratsun G2? Sivus paikka. Siinä on hävinnyt paikassa. No se ei saa, että kyllä siellä oli vielä G6 siinä vaiheessa. Veini sanoi, että sä et rakasta sun noppuloita. Se ratsu ajautu sinne. Itellä se ajautu. Oho. Se vaan löi. Se vaan löi, joo. Kuka? No Toivo löi. Topi löi. Ei se kannata vaihtaa poistamisen. Ei. Ei tuplista kannata ottaa. Tai. Ei mitään H3 niin kuin sinne. Niin nyt tukkaa kyllä poistaa. No mä arvan, että sotilaan se olisi niin hyvä toi. Sotilaan söi sinne, niin ratsuipa se E3 sinne. Annetaan myöhemminkään niin, mitä... Sitä... Silleen helvonen tuttua se, että tehdään vaikka mitään. Missä DNA on? DNA on siinä kyllä sotilaan, se on aika hyvä.
mutta sitten sen meni jos sotilaan vielä torulla on siellä peinäkestä. Voiko olla ihan lyönä? Torsa H3, sitten E5 asti lähti peruuttamaan G7, niin toi B7. Onko siinä mitään, kun se voi turvata se? No jos kurkkaa kohti vaikka. Mutta siis tämä loppuu siis siihen kanssa. Jos kaste tota tori B8 saki ja sitten D5. Tori on ollut jälkeen. Niin. No sit vaikka no mitä jos tekis torni C3 sinne. Mutta minne se kunes menee? F7. Mikä? F7. Joo. Niin se on ollut saakka B7 tästä. Ja sitten B6. Ja se ei pois. No saa sotilaan, mutta... Kovasti verossa läpi. Se kuningasista esikolta tornia tuosta se takaa. Kuningasi lähetti ottaa hollin ja kaikkea. Ja niin, on H3 sulla se vaan. Sä käy pahaa, että ei se mitään. Lähetti lyö edelleen. Että, tai niin, saattaa silti toimia näinkin. Haluan syödä sen sekä teenille että koukoon. Voi laittaa vastuun. Ahdettiin. Miten voi laittaa ratsun keikalle? Ei, mutta ei, ratsua pääsee E3. Topi vielä kamppaili tässä. Meneekö toi koo siltikin? F-lyö E3, F-lyö E3, toki se 2-3, toki koukaus. Joo, mutta kyllä sitä... Valkia voi siinä pelata joku E5, pistää kumpu E4 ja sitten ruveta sakkaamaan kolmella. Siinä on jotain pattia joitakin. Pitäisikö nyt kyllä ratsoja kolmessa? Niin. Tosi kuulella voi kyllä olla, että toi on ihan mahdollinen plan. Sitten musta on niin hyvä asema, että se voittaa niin kuin kaikilla on lyödyllä. F3 häviää heti. Joo. Taas kiitämme. Ratsu G8 kiitämme. Ainut joo, nyt mä kyllä tiedän mitä valkin pitäisi yrittää. Ratsu E1. Sitten on kyllä H3, ratsu F3. Ehkä saattaa saada G5 yrittää. Joo, itse asiassa mä... Mutta miksi sanotaan homma on se, että sitten torjumia syömään F2? Ei se onnistu helposti, siinä menee monta tempoa. Mutta siis ratsu kolmasesti vaikka tori H1 sitten... No miksi se? Ratsu E1 torjumia myös sen. Se on mahdollinen, joo. Sitten voisi tehdä vaikka...
kyllä on noin plus sotilaat, mutta sekin on kyllä vähän. Se on tässä syrässä enolossa, mutta se on tässä vapauksessa, se on ikävä sekin. Joo, sitten siinä on tuommoinen asia, eli on siitä hyvä siirtää Trotsov 3 nostettu topiseen 2 ja sitten tämä pakkakilta. Tosin voi olla, että sitä pitäisi silti yrittää. Joo, varmaan pitäisi torni F2, torni C2, kuusi, D3. Jos tuolla B-tornilla joku tehtävä nyt? Ei, kun se vähän miettii, että mitä se haluaa elämältä. Joo, mä luulen, että se on vapaa käyttää mihin tahansa. Sen pitäisi ehtiä syödä joku noista pois, mutta ei se taida ehtiä. Kumppu F3, niin onko tässä nyt mitään siirtoa? Niin, siinä on liikaa sotilaita. Ei ratsa pysty kaikkea pitää. Ei kyllä pysty. Kun F3 tulee tuon ilossa, niin se on vähän hankala ratsa. Eli tässä on joku jotain fantastista ideaa. Mutta tässä on tuon Daumin sivuilta luo sitä peliä, mutta kun se on tässä tärkeä on oma pieni. Onko tuonne F3 vai neloseen? Niin, sitten palkkeen ulkoa kuningas F3 ja sitten G4 ja sitten työntää ottamatta. Sitten sopivasta kohtaa taata C6 ja sitten kuningas E4 ja sitten kukkuu F3. Niin, ja ratsa pystyy pitämään joka puolet. Kuinka se voi lähteä kuin kauas, kun se koossa taas menee läpi. Ja ratsa ei voi lähteä kuin kauas, kun toi se menee läpi. Niin, ja valkeilla on parantavia siirtoja, mutta... On, näin. Näin saa olla. No. Ja se kivulias luku. Ei tämä nyt ole toivottu tilanne valkeen. Mä luulen, että toi on kyllä väärä plani toi. Mikä toi sitten koko ajan? Jos riittää voimat turnauksen jälkeen, niin mä analysoin tuon loppuun, niin se on ihan mielenkiintoinen.
se olisi muutunut vaihtaa pois tuota ratsua. Jos vaihtaa, niin sitten saa tietysti tuon H pois, mutta valkea pelaa E5, niin se pystyy roukkimaan tuon toimimaan. Jos pelaisi kulkua F6-seita ja kulkua F6-seita, se voisi tosiaan tehdä. Niin tulee E5. No, valkeakin on sellainen hölmöplani, mutta tornia ei kun ei olekaan. Tuo kun menee E5, se on tosiaan hölmöplani. Se, että pystytään pistää pois sitä myötä. Mitä minun ratsoja vaihtaa? Mä luulen, että pitäisi kun kakkuu tämän tornin keikkaa sinne huilleen ainoa yhteys. No, en tota, kyllä on varma. Voi olla, että tällaisen venäläisen koulukunnan riskitön voiton pelutapa riittää myös voittoa. Mikä on ratsenta, jos mä sanon pelissä, se muutti vasta. Kyllä se G5 on vasta rasvasta, koska mä olin takaisin niin kuin vasta sinä. Mä tein sen päättyvän G5 rasvattumaan tuossa G4. Se taas on se. Se on tuo pitää. Mä tein kyllä sen johtuva se. Ai niin, joo. Siis se on sitten joku johtuva. Onko ratsu G1 ja G3, mä en tiedä, onko se joku. Mä luetaan vaan silleen. Maybe I can depend on this.